No siinä. No sinä. Kyllä. Joo, sinäkin ja sinä siellä. Lopeta vikiseminen. Kuule. Lopeta vikiseminen. Lipi, lipi. Niin. Joo. Niin. Ei. Ei suinkaan kuule. Nee. Juu, kuule, johtaja sanoo, että älä viitti liikaa haluta. Kuka johtaja? Niin Tahvo tietysti. Tahvo sanoo, että anna olla. Nyt on jännä. Nyt on jännä, kun pennut sanoo, että... Niin, kato. Joo. Niinkö? Ajan totta. On se jännä kyllä. On se. On. Nuka se tää sanoo. Niinkö? Nuka sä. Niin. Osaat sä murista? Nuka osaa murista ja jotlata. Osaat sielläkin sanoa. Joo. Rinokin osas sanoa samalla tavalla. Ne on mukavia ääniä. Niin on. Ne on mukavia ääniä. No nytkö on joku nälkä tai jotain ruokaa pitäisi saada, niin... Ah. Ehkä. Ehkä ei. Oliko tässä jo siedätystä sille kerrakseen? Oli. Hyväkö? Mitä sinä siihen tulet niin? Älä sinä nyt sillä lailla tule siihen ylisemään, niin. Niin, se on meidän Aamor. Se on iskän pieni poika. Se on iskän pieni poika, se Aamor. Tästä näkee sen. Niin. Ahas. Niin, kyllä. Rino, älä ajattele sellaista, että sinä pennulta katkaisit karvaakaan. Niin, katso. Pennut on sellaisia, että ne voi tulla iholle ja ne voi olla sellaisia viattomia. No ne ei oikeasti tarkoita sillä yhtään mitään. Joo. Niin. Ja sinä kiipesit siihen pohjoitteen. Ai kuin sinä olkakankuja. Terevät hampaat. Sillä niin. Kato, minä annan sen nuolla minun naamaksi. Au, ja kuule se. Au, täältä näin. Niin. Joo. Joo, se on se meidän Aamor, kun se on niin pieni ja viaton. Niin. Kyllä sä oot nyt tottunut jo moneen asiaan.